ei enää, nyt loppu. FIFA 18, tänään on sen vuoro. Mä oon kuullut niin paljon, lakko, missä FIFA? Miksi sä pelaa FIFA enää? Miksi sä tee enää FIFAsta videoita? Selitys on ollut hyvin yksinkertainen. Mua ei oo huvittanut tehdä FIFA. Mulla on yksi video, yksi FIFA-video, mitä mä en koskaan julkaissu, mitä mä en koskaan tehnyt valmiiksi. Ai miksi? Se syy on tässä. Mennään, hyvillä mieli. Ensimmäinen FIFA 17 matsi tälleen niinku videolla. Okei. Huonoja syöttöjä päivästä toiseen. Jos mä teen joskus kirjan, niin se on niinku toi. Sen nimi on toi. Huonoja syöttöjä päivästä toiseen. Oh fuck! No niin. Hei please. 2-0. Huomaa, kun ei FIFA enää niinku nykyään paljon pelaile, niin sit se myös näkyy näissä. Mimi big boy. Tämähän on hyvä drafti. Hyvä. Ehkä tää on se syy, miksi mä en oo halunnut FIFAa kuvalla. Tää on ehkä se rehellisin syy siihen. Mitä tää touhuu? Niin sekunnin tulee jo myöhässä kaikki toiminnot. On kiva. On kiva pelailla, kun ensin kun nää yhteydet ei toimi. Come on, mä pystyn oikeesti edes voittaa yhden pelin. En mä voi jättää näitä kaikkia tällaiseen niinku häviöön. Oikee hyvä. Oikee hyvä. Oikee hyvä! Damn! Sinne! Wow. Wow. Nyt kun vaan pidetään oma pää puhtaana pari minuuttia, niin ainakin naama saadaan puhtaaksi, kun käytetään vähän proaktiivia. Tai sebamedia tai tämmösiä ihonhoitotuotteita. En mä tiedä, miten pää pidetään kokonaan puhtaana. Onhan niitä tämmösiä shampoita sitten keksitty, millä saadaan vähän vaahtoa päähän. Thread it through here. Di Maria! But when he gets a goal, the attackers to feed on from the goalkeeper. Noiden hetken jälkeen mä en oo kuvannut enää FIFA. Paitsi nyt. Nyt mä nappaan härkää takas sarvista kiinni. Nyt mennään satalasissa. We going in! Mennään 4-1-2-1-2. Tai 3-5-2. Jos pelaaja numero 35 on paskalla, niin se on silloin 3-5-2. Mennään 4-1-2-1-2. Yes, let's go! Mä vähän pelkään pahinta, kun mennään pelaamaan, koska siitä on tosi kauan aikaa, kun mä oon pelannut FIFA. Sori, mut toi sun yhteys ei oikein... Minä oon diiva. Minä oon entistä vaativampi nyt, kun pelataan FIFAa. Mä en lähde mihin vaan peleihin. Noni! Let's go! I am ready. Sillä on 186 tiimi. Paljon mulla oli, mä unohin jo. Eiks tää vähän näytä siitä, että mä oon hätää kärsimässä? Niinhän tää näyttää aina. Mutta minä uskon, että tuota niin... Aha, sit mennään. Mä uskon, että mulla on kuitenkin vahva asema. Mä tuun taas niinku altavastaajana tänne niinku peliin mukaan. Mulla saattaa olla mukana vähän aloittelijan tuuria. Siinä meni minuutti. Ei f***tu sentään. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä pelaan FIFA 18. Miksi mulla on jotain opasteita päällä? Saanko mä nää pois? Ei, mä oon ihan untuvikko taas täällä. Okei, we can be quick. Let's be quick. Oh yes, let's be quick. Let's be quick. Come on! You wanna piece of me, heh? You wanna... You bitch. Mä ajattelin, että tänään voisi olla hyvä päivä. Tuntuu taas siltä, että okei, mä haluan pelata FIFAa. Tää voi olla ihan hauskaa. Minne se laukoo? Ah, vasemmalle, okei. And scores from the spot. He's in. Messi. That's the sign of a top class player to score like that. 3-0. Haistakaa paska. Tän taas saa tästä. Mä palaan FIFAa. FIFA on varmaan nyt ihan hauskaa taas. Milloin lisää FIFAa, lakko? FIFA-videot on mun lempivideoita. Kaikilla on hauskaa, kun sä pelaat FIFAa. Tahtoisin lisää FIFAa, lakko. Onks sulla FIFA 18, lakko? Joo, f*** off. Tänne f***. Tule helvettiin. Ah, se olikin paitsio, ei mitään hätää. Ronaldinho! Vanha kettu! Go! Siitä! Mikä laukaus? Huoliaika,
hetki aikaa rauhoittua. Mä palaan niihin tunnetiloihin, mitä silloin mä käsittelin, kun kuvasin sitä yhtä videoa, mitä mä en koskaan julkaissut. No more. Ei enää. Nyt otetaan ihan iisisti. Saa olla kilpailuhenkinen, mutta tota niin... Aha, 4-2, älä tuu enää, älä tuu oikeas, älä tule sieltä! That's what... If you say that's what she said one more time, I'm gonna pop you. F***ka, se sattu saako! Mitä f***? Mandanta! Hieno purku, Mandanta, hieno purku! Okei, draftista. Divisioonat. Vanhan kunnon divisioonat. When life give you lemons, you f*** the lemons. Se tiettäkö, mä sain yskän tai astma vielä tässä samalla, kun mä pelasin. Ei mulla aikaisemmin ollut mitään, mutta heti kun mä aloin pelaamaan tätä, niin tästä joku jotenkin... Mä en tiedä, mitä tää aiheuttaa tää peli mulle, mutta... Oh, nice moves. Oh, nice play. Boom. Huke play. Okei, okay, sit vielä viimeistely. Ah, boom. Boom. Skipidi po. Jos sen peliä hallitsen, niin nyt mä hallitsen sen tää mun tunteet. Nyt mulla ei kaikki ei kiehu. What the f***? Missä oli mun puolustaja? Ja näin tää tilanne kääntyy taas kerran. Pah! Ah! Yes! Minä haluan innostumaan tästä. Ehkä nää divisioonat on vähän enemmän mun juttu kuin draftit. Yes! Isoja hetkiä, isoja tunteita. Annapa Ronaldo kuule mennä. Ihan vaan, koska sulla on sitä nopeutta. Annapa mennä vielä eteenpäin. Siinä olisi keskellä. Ai että, tää on jotenkin niin kaunista nyt. Tää on jotenkin niin kaunista nyt, eiks niin? Kolmas tänään. Vasta kolmas. Kiva, että saadaan vähän kevennettyä tunnelmaa ton draftin jälkeen. Koska en mä voinut lopettaa yhteen tappioon. 5-2 voitto maistuu kyllä ihan hyvältä. Siinä maistuu semmonen lievä kardemumma ja kaneli, alkaa tulla semmonen jouluinen antamisen maku. Koska mä oon antanut tolle nyt turpaa. Mä oon antanut tolle niinku... Vielä yksi. Buh! Yksi häviö, yksi voitto. Tämmönen oli mun FIFA 18 ensikokemus. Tunnetilat heitteli jälleen niinku laidasta laitaa. Mut sitä tää on. Kiitos, että katsoit tämän videon. Heittäkää tykkäystä FIFAlle, heittäkää tykkäystä tolle mun voitolle. Mä voitin sen 6-2, joten saadaanko vaikka 62 tykkäystä. Me nähdään ensi videossa. Se oli Lakko täällä. Peace.